Moi kaikki! Tänään mä aion pelata Dandy's Worldia taas. Tää on jakso 2 ja mulla lagaa. Ja niin. Nähdään sit kun mä menen tiimiin. No tänään on Brightni-päivä. No tyypit. Mä just menin peliin, missä kaikki tyypit on boxtaneita. Kattokaa nyt, oh my god. Oh my god, kattokaa. Only boxtens. Ja myös mä oon pelannut vähän sen jälkeen, kun mä oon tehnyt jakso 1. Mut mä oon vähän oppinut, että sitä voi painaa pohjaan ja sitten ottaa sormen siitä pois ja sitten se tekee sen automaattisesti. Ja mä opin sen, koska Jonas mun kaverit teki sitä aika paljon. Ja niin. Mä teen tän koneen ja sitten äkkiä. Okei, nyt huonoja asioita, mä en halua mitään näistä. Moikka! Tää on niin hassua, kun täällä on vaan näitä boxteneita alla. Hei, se varasti mun jutun. Auta. Juokse tolle kärpäselle. Mä kutsun sitä kärpäseksi, koska se on ärsyttävä. Tolle, joka jahtaa tätä yhtä tyyppiä. Tolle. Tyyppi, varo sitä. Okei. La. Hei, täällä on vaan 2. Oh no. Tyypit, mä voin melkein ostaa tän tyypin. Tyypit, mun kaveri on tässä mun vieressä. Kattokaa. Okei, nyt mun kaveri on tässä mun pelissä nyt. Jee, se on tässä. Se on toi. Me menetin sydämen lagista, mutta sitten me löydettiin laastari maasta. Laki. Kone. Tylsää. Mä menetin taas sydämen lagin takia. Oh my god. Siis oikeesti mä vihaan lagia. Se melkein teki musta lähtee sydämme. Ei. Tyypit, mun kaveri löysi vikan koneen ja se antoi mun tehdä sen. Kiitti. Jee! Me päästiin eka. Mulla ei oo mitään! Bro, I have 40. Vitsi! Tyypit, tuolla on toi keltainen taas! Just lagi. Okei, mä löysin kaikki koneet. Tuolla on myös 1. Okei, tää on oikeesti paha tää lagi. Mä vihaan tätä mun lagia. Joka aika kun mä teen konetta, niin se on niinku lagi. Oh my.
Siis lagi taas melkein vei multa sydämen. Sitten mun kaveri tuli mun eteen ja otti ja sitten ja se hirviö meni sen perään. Kiitti! Kadau! Typit, arvatkaa mitä? Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. No he! Taso 4. Niin. Multa lähti sydän. Ja myös mä unohdin kuvata, kun mä sain ton pullon limua. Mä teen vikaa konetta. Ja se on ihan just valmis. Yeah. Oh my god, missä se on? Ei. Mä en aio kuolla. Mä en aio kuolla. Please. Tyypit. Mun kaveri sanoi, että se keltainen on täällä taas. Se on oikeas. Se on täällä. Oh my god, kuinka monta kertaa mulla aikoo olla se. Se keltainen kattoo mua päin ja sitten mä olin niinku, mä aion juosta pakoon ja sitten mä selvisin ja niin. Oh my god. Me nähtiin se keltainen. Se keltanen se näki mut mä menin piiloon, mut sitten mun kaveri tuli mun eteen ja sitten otti sen hitin multa. Ja sitten mä myös menin sen takaisin keltaisen takaa. Oi vitsi! Täällä on pimeä. Mä kuolin tolle popille. Mulla ei oo staminaa. Oh my god. Mä voin vihdoin ostaa mun ekan tyypin. Yeah. Yes. Vihdoin mä oon Toodles. Pelaamassa Toodlesilla. Mä käytin mun ekan kerran tota juttua. Oh my god, yeah! Oh my god, mulla lagasi, mä silti sain ton. Mä aion tehdä tän valmiiksi. Mä pyörähdin, Mä aion tehdä tän koneen valmiiksi ja sitten mä kuvan seuraavan kohan. Mä just löysin toiseen koneen. Hello! Vitsi! Toi on mun veli. Anteeksi mun veljestä. Se halus olla koira, mut se vaan leikkii koiraa, koska se ei voi muuttua koiraksi. Mä kuolin mun veljelle. Okei tyypit, mä pelasin vähän kun mä en kuvannut ja niin. Ja myös tyypit, kattokaa, tänään on Pebble-päivä, jee! Ja mun kaveri on tässä. Mut se on varmaan jotain muuta kuin kaveri. Jos te tiedätte mistä mä puhun. Okei, mennään nyt peliin. 5, 4, 3, 2, 1. Aloitetaan! Pyörähdys.
Ja mä teen nyt tätä Oho, tuolla on Cosmo. Cosmo on tuolla. Mä aion sitten tehdä tätä konetta, koska mun kaveri varasti ton koneen, joten mä teen nyt tätä. Ota. Jep. Tyypit. Moi. Tosta meni Cosmo just tosta ja mä aion kohta tehdä tän koneen valmiiksi. Ja mä oon huomannut, että kaikki mun kuvaukset, mitkä mä oon tehnyt tähän jaksoon, niin on ollut alle minuutin pitkiä. Tuolla toimilla ei ole jalkoja. Voi ei, mä vihaan tota. Oh. Tuon nimi on Finn. Okei. Häijää. Ei mä hidä. Tyypit. Oh my god, tässä on maassa tämmöset. Yes. Ei vitsi, kuka? Cosmo. Ei, Cosmo. Me voidaan olla hyviä kavereita. Älä jahtaa mua. Ei karkki. Tadaa, mä käytin tähän koneeseen ja sitten mä tein tolle ja sitten nähdään sitten kun mä oon tehnyt tämän koneen. Ota. Noniin. Okei, mä oon tehnyt tämän koneen ja nyt mennään hissille. Äkkiä. Siis oikeesti, mä en halua, että multa lähtee toinen sydän, koska mulla on vaan 2 sydäntä jäljellä ton ei-jalkaisen takia. Sulla ei ole mitään hyviä asioita. Sulla on huonoja asioita. Moikka, en halua koskaan nähdä sua uudestaan. Tuo seuraavalla kerralla. Voi ei. Pahisperhonen on täällä. Se on tuolla. Voi ei. Se otti multa sydämen. Sä voit tehdä se. Okei. Coco, you're changing. Hei. Pop. Tämmönen. Ja sitten kuolemani. Oh my god. Siis, kuinka lähellä toi oli? Se pahisperhonen oli menemässä mua päin ja sitten oli niinku, täällä ei oo ketään täällä päin. Mä vaan käännyn. Ja sitten se kääntyi ja ei nähnyt mua. Tyypit! Se tapahtui taas! Niinku siis melkein aina kun mä oon kuollut, mä en oo kuvannut. Joten mä aion kuvata tän koko loppupeliin, koska mä haluan kuvata kun mä kuolen. Että ette vaan luulee, että mä oon mennyt toiseen peliin ja sitten kuollut siinä toisessa pelissä. Tää on tylsää. Mä melkein kuolin tuolle pahisperhoselle ja mä en ollut kuvaamassa silloin taaskaan, oh my god. Mutta tää kone on melkein valmis, joten mä vaan teen sen valmiiksi. Tadaa! Mut kuka muu on täällä? Kuka muu hirviö on täällä? Mä en oo nähnyt! Mitä muuta hirviöä? Mulla on
Okei, ainakin mä näin. Ainakin mä kuvasin, miten mä kuolin. Okei. Mä kuolin pahisperhoselle, mutta mä avasin tommosen väärän semmosen kapsulin ja sitten siitä tuli toi hirviö. Ja mä voin näyttää teille, mikä on oikea kapsuli ja feikkikapsuli. Tommonen feikkikapsuli on semmonen, missä ei ole semmoista teippiä siinä. Mutta se normaali on semmonen, missä on teippiä siinä. Okei. Joo. Kiva kuin katsoitte tämän videon. Tykätkää tää video, se tekis mut iloiseksi, mutta ei oo pakko. Sama tilauksella se tekis mut iloiseksi, jos sä tilaisitte, mutta ei oo pakko. Mut moikka! Kattokaa Sotavoimille jaksot. Ne on hyvä sarja, ainakin mun mielestä. Moikka!